No miten valkata sitten sitä hyvää heinää hevoselle? Oikeastaan 2 asiaa. Ne ravintoarvot ja sitten on tämä hygieninen laatu. Ravintoarvoihin vaikuttaa luonnollisesti se, että koska se heinä on kaadettu ja onko sitä kasvustoa lannoitettu. Eli jos asutaan Etelä-Suomessa, niin hyvälaatuinen heinä, joka on lannoitettu, yleensä kasvaa riittävästi siihen juhannukseen mennessä tai kesäkuun aikana joka tapauksessa. Eli jos menee pidemmälle, niin silloin se sen heinän ravintoainearvot alkavat laskea. Eli sulava raakavalkuaine laskee ja sitten taas puolestaan sokeri alkaa nousemaan. Sokeria nostaa yleensä kaikenlainen kasvin stressaaminen, jos on kuivaa, kylmää, liian kuumaa. Tämmöinen kituuttaminen nostaa sokeriarvoja, vaikka olisi kesäkuukin. Ja